No niin, täältä tuli taas bangeri voitto. Eikä kestänyt kauaa. Siellä meni semmonen 3:17 sekkaa, mulla meni 5:01, mutta tässä se näkee kuka voitti. Ja nyt on herätty ja alettu pelaa käytännössä. Pari puhelua tehty. Aamusta shakki lähtee hyvin, kun aivot toimii. Tää on aika basic settiä, mutta siis tää nyt... Tää on mahdollisesti smurfi, tai se on pelannut vasta 2 kuukautta. Mutta tota, siellä on pari peliä, tää voi olla smurfi yhtä aikaa, koska ei tää paska ole. Mut sehän on hauska, smurfeja on hauska näpäyttää, kun niillä on sen fiksuja, kun tullaan pelaa pienellä rankilla ja sit tuleekin turpaa. Niin, se esti mun linnoittautumisen ja se luulee, että peli on pelattu. No ei, kun sit pelataan sen linnoittautumisen ohi. No nyt mä vähän selostan, että... Niin, siellä uhkataan, sit mulla tuli hyvä idea. Toi eteen, voit syödä sen. Nyt sä, koska se halus tohon syönnin. Mulla on siihen syönti ja kuningatar backup. Ja mähän olin tässä shakkimatittamassa tän. Tosta lähtee nopea matti. Mut piti vähän muuttaa suunnitelmaa, niin torjutaan toi tolla. Fox, nyt sulla on oma siinä eessä. Nyt mä pääsen pakoon tällä. Sit se toi sen eteen, koska tää on amatööri. Wow. Mä saan sulle shakin. Tää on hyvä liike. Ei sun liike ei saavuttanut mitään. Mä torjun sen lähetillä. Miksi? Koska sitten toi on suojaamaton. Mulla on suojattu. Nää pitää toisa, kuningas pitää ton. Nyt tää on estetty. Toi on estetty. Jos sä syöt ton, mä laitan oman tohon. Jos sä torjut sen tolla, se on mulle shakkimatta. Sä et voi torjua sitä, jos et sä liikuta sun kuningasta tai jotain muuta. Tän takia pitäis käyttää aivoja. No sieltä nyt yritetään sit kuningatarta. Miksi? No kun sitä ei voi torjua tolla enää, se on pinnet. Koska sitä ei voi liikuttaa, koska tulee shakki. No, kuitenkin, ihan amatööriliike. Siirretään toi tohon, koska tornit pitää toisensa, sä et voi korottaa sitä. Etkä sä voit... sä et voi tehdä tätäkään, koska mä sitten syön sun kuningattaria ja noin, mutta... Jos sä ois miettinyt pidemmän, sit se ois saanut ton kuningattaren mahdollisesti, mutta tää on täällä ja mä osaan liikuttaa nappuloita, ei se niin vaikea to. Joo, sitten tota... Taas. Pito. Vittu, kun tää on paska sivu, kun ei tuu viivoja. No kuitenkin, torni pitää ton, toi pitää ton, ja täältä mennään sit box ahistelee kuningasta. No, se osas torjua sen, mutta siitähän se oli lopun alkua, että annetaan vihu luulla, että se on fiksu. Ja... Sitten tota, sieltä taas kaikkea turhaa paskaa, ja tässä on peli on, tota, jos me, tää ei oo Grandmaster, vaan me pelataan taas aika alhaalla, niin... Tässähän se luulee, että tyhmä antoi mulle lähetti, kun tää Grandmasteri. Sieltä uhkaus ja sieltä shakkimatti. Koska nää pitää toisensa. Jos sä ois jäänyt ton, niin mä oon kuningattara yksi ahistelee sun kuningasta. Sä et voi tulla täältä, sä et voi tulla täältä. Joo, sulla on nää pitää toisensa. No paljonko se auttoi sua? Ei auttanut. Mutta täällä ei ollut taas mitään väliä. Jos se ois ton liikuttanut, niin shakki, väistö. Mut kun ei se kerennyt, se on se pointti. No niin, easy keke.